Ilmoituksen päälle, niin jos nyt lähdetään vaikka siitä liikkeelle, että niin kun kaikki ei välttämättä, tai kaikkihan tuntee Jaakko Kailajärvi, mutta kaikki ei välttämättä tiedä, mitä kaikkea siellä on taustalla. Eli jos nyt jotain luetellaan, niin neljät olympiakisat pitää nostajana. Pitää paikkaa. 68 vuonna viides sija oli joo, paras sijoitus. Joo. MM-kisoissa, useita MM-kisoja. Münchenissä tempauksen hopeeta. Pitää paikkansa. Manilassa 7-4 MM-pronssia tempauksessa. Joo, pitää paikkansa. 7-4 vuonna yhteistuloksen neljäs. Joo. EM-kisoissa 68 vuonna Euroopan mestaruus. Joo, tempauksessa. Tempauksessa, joo. Joo. Ja 62 vuonna yhteistuloksen pronssia. EM:ssä. Joo, MM:ssä neljäs. Ja 72 vuonna EM:ssä tempauksessa hopeeta, työnnössä pronssia. Joo, Konstanza, Romania. Varmaan jotain jäi puuttuunkin. Kai siitä jäi sitten näitä jotain pikkujuttuja. Pari maailmanennätystä siellä aikuisissa. Ja 62 vuonna. 62 aikuisten maailmanennätykset ja Rönnillä ja sitten Budapestissa. Ja sitten nuorten maailmanennätyksiä 3, ne on tehty jo aikaisemmin sitten. Joo. Mites se, nyt kun tuli sitä maailmanennätyksestä puhetta, niin sehän oli siis ensimmäinen suomalaisen tekemä maailmanennätys. Joo, 143,5 kiloa. Joo, kyllä. 82,5. Joo. No pitää paikkansa. Ja loppuvuodesta oli sitten siellä Budapestissa. Se oli syyskuussa sitten, että se oli 146,5 sitten siellä. Joo. Ja oliko tämä nyt se niin kuin legendaarinen maailmanennätys, mikä oli kovempi maailmanennätys kuin oli isompaan sarjaan tempauksen maailmanennätys? Se on ainut, mitä on tehty. Joo. Joo. Ainakin kirjanpitojen mukaan, mutta en tiedä mitä nykyään on tapahtunut, tuskinpa vaan. Joo. Mutta ennen kuin tämmöiseen on päästy, niin mikä sai Jaakko Kailajärven kiinnostumaan urheilusta ylipäätään? Sehän kuitenkin oli harrastanut urheilua muutakin kuin painonnostoa hyvin paljon. No joo, sehän alkoi jo mun isä oli meillä oli isä niin hyvä yleisurheilija ja sotilasottelija. Ja se oli sitä tavallaan verenperintöä. Meillähän on 4 veljestä ja kaikki periaatteessa juniorina urheiltiin ja Pyrinnössä tehtiin sitten yleisurheilu. Mä menin yleisurheilu kouluun sitten Rantaperkiön kentälle, niin isä vei meidät, se oli 48, mä olin silloin 7. Kouluun meni sitten syksyllä, niin siellä alko yleisurheilukoulut ja se Pyrinnön historia on sieltä asti sitten tullut. Ja siellä oli vetäjänä sitten Arne Honkavaara, joka myöhemmin opittiin tuntea paremmin vähän jääkiekkopuolelta. Eli Arne silloin hyppäsi seivästä ja oli ottelija. Ja siellä opissa oltiin sillä ja sitten ne yleisurheilukoulut jatkuu mulla sitten Pyynikin urheilukentällä. Kun siellä tuli vähän välivuosia, että en ollut niin, että täällä kotopäässä vaan tehtiin kaiken näköistä, mutta Pyynikin urheilukentällä oli sitten yleisurheilukoulut alkoi, mä olin joku 12, kun rupesin käymään siellä ihan säännöllisesti joka kesä. Mutta se, että se yleisurheilu, se oli vähän vaikea asia, kun olin porukan pienimpiä sielläkin ja eikä mittaa ole kertynytkään kuin 171. Mm. Että leveyttä on ehkä tullut sitten vähän enemmän, mutta se parhaat lajit varmaan yleisurheilussa olisi ollut keihäheitto ja joku heitot yleensäkin. Eli kiekoheitto, keihäheitto. Mä heittelin keihästä aika lupaavastikin, mutta miesten keihällä se oli ihan mahdoton homma, kun se peräraapi lattiaa, eli hiilimurskoa aina, että en mä päässyt edes oikeaan asentoon sitten aikuisten kepillä. Eli tämmöisiä oli, mutta sitten tosiaan niin
tämä yleisurheilu oli tavallaan numero yksi siinä, mutta sitten alkoi tulla hiihto hyvin voimakkaasti kouluaikana. No, mehän asuttiin tuolla Toiviossa, täällä Pirkkalan Toiviossa, ihan siinä kaupungin rajalla. Ja tämähän Nuoliolaan, missä nyt asun, niin siinä oli 4-4,5 kilometriä matkaa. Ja talvisin hiihdettiin joka päivä edes takaisin. Ja kesäisin tietysti jalkaisin mentiin, mutta se oli sitä, että se peruskestävyyden tekeminen, niin se oli aika kovassa asemassa. Ja mä luulen, että jos mä olisin asunut jossakin, olisi asuttu jossakin muualla, eikä tätä painonnostokipinää olisi tullut. Kun kipinähän lähti siitä, että Juhani Vellamohan oli isä hyviä urheilukavereita. Ja Jukkahan oli ensimmäinen arvokisamitalisti meillä 40-luvun lopulla. Ja se tuli sieltä, kuuntelin isän ja äiten puheita ja Jukan saavutuksista. Eli vähän sitä kipinää tuli sieltä. Mutta jos olisi asuttu, että ei olisi ollut sitä yhteyttä, niin en tiedä, olisiko päädytty esimerkiksi Jounin kanssa hiihtoon. Jounihan voitti koululaisten piirimestaruuden ihan ylivoimaisesti, ja koko valtakunnallisessa hiihdossa hän oli 9. Eikä mitään systemaattista reeniä ollut. Mutta täytyy muistaa, että Jouni oli 15-vuotias, kun se teki 300 kilon yhteistuloksen. Ai, se oli niin nuori. Joo, se oli ihan härkä. Ja 85-120, ja paino oli ehkä joku 70 vähän yli. Joo. Niin, ja nyt oli siis 3 lajia. Niin. Joo, kyllä. Punnerus, tempaus, työntö. Niin. Eli Jonahan oli ihan härkä siis silloin jo. Ja se hiihtokin perustui siihen armottomaan kestävyyteen, ja sitten ruutia oli painaa ylämäki. Joo, ja siihen aikaan oli hiihtäjiäkin jonkun verran. No, niitä oli jo. Tämä oli kuvaava esimerkki multakin. Se peruskestävyys, mikä oli, niin mä olin 17 Pirkkalan ympäri hiihto 40 kilsaa, niin olin miesten sarjassa 23. Ja rautaa nostin jo silloin ihan säännöllisesti. Eli ensimmäisiä kisoja alkaa olla jo siinä. Eli enkä mä sitä kokenut, kun mä en koskaan kokenut sitä hiihtämistä, niin millään lailla negatiivisena niin kuin suhteessa painonnostoon. Eli kun lähdin illalla vetää hiihtolenkin vaikka pulttireenin jälkeen, niin se oli mulle rentoutusta. Eli en mä tiedä, onko lihaslaatu tai joku tämmöinen hermoston reagoinnit, niitähän on erilaisia meillä ja näin, mutta mä hiihtelin koko punttiurani aikana aika paljon. No. Se oli rentouttavaa ja palauttavaa. En mä koskaan pyrkinytkään vetämään mihinkään älyttömille hapoille, vaan palauttavana. Ja mä muistan, että sä oot puhunut sitä, että sulla on aika hyvät noin hapenottokyky ollut, siis kun sitä on sitten testattu, että se varmaan jostain tuolta voi juontua. No sehän tulee sieltä ilman muuta, että meillähän oli siihen aikaan niin maajoukkueen ryhmällä, niin testattiin hapenotot pari kertaa jopa vuodessa, että paras on 68 millilitraa kiloa kohti, niin mitattu. Ja silloin oli muun muassa esimerkiksi Linnusin Manu, joka painoi 110 kiloa, niin yli 50. Eli kuvaa sitä sen ajan systeemiä, että mitä oli kakarana tehty ja nuorena. Kallella oli lähes, taisi olla 60 millilitraa, ja meidän Jonella vielä pidempi. Tänä päivänä tätä asiaa ei suomalaisessa painonnostossa ole vuosikausiin enää niin kuin noteerattu miksikään. Se ei ole olevinaan tärkeä asia, ja minusta se on ihan ylivoimainen. 10 vuotta, kun meni työelämään Valametille tuohon 5-4 kilometrin päähän, oli Valametin tehtaat tuossa, ja mulla oli Toiviosta matka sinne 4 kilsaa, ehkä jopa pikkusen ripauksen ylitte. Joka aamu 10 vuotta, 7 piti kellokortti lyödä, ja eikä viittynyt kovin aikaisin herätäkään, että piti mennä niin kuin sillä lailla vähän touhun kanssa. Eli reippala askelilla ja 4 takaisin. Oli 2 harjoitusta jo ja aerobista. Ja sitten kellariin pikkusen haukkapalaa ja kellariin 2 tunnin, 2,5 tunnin reenit. Ja sitten palauttava lenkki 2 kilsaa
jossa systeemini oli sillain, että eli menin pari kilometrin verran tonne päin ja mietin treenin, mitä on tehnyt ja mitä olisi pitänyt vähän ehkä korjata, ja sitten takaisin tullessa rupesin viettiin huomista treeniä tai seuraavaa treeniä. Eli se oli koko ajan sitä myöskin henkistä harjoittelua se ja palauttavaa. Ja jos nyt lasket tuosta, niin 50 kilsaa viikossa aerobiaa. Niin ei se ole ihme, jos jaksaa reenata. Joo. Niin. No, vähän katsellut tätä nykyään, niin pikkusen puhalletaan tuolla reeneissä. Se oli outo asia meille kyllä silloin. Ei niissä reeneissä kyllä tarvinnut hirveästi niin kuin huokasta, että onpa raskasta. Hyvin palautunut. Joo. Ja jos se on tosiaan siinä oli sitä yleisurheilua ja hiihtoa ja jalkapalloakin ilmeisesti. No, jalkapalloa pelasin piirisarjaa 17 vuoteen asti. Joo. Eli se oli ihan monta peliä viikossa. Taikka sanotaan ainakin kerran viikossa koko kesä. Missä vaiheessa sitten painonnosto tuli enempi kuvioihin mukaan? No, se tuli jo sitten, mähän opin tekniikat jo, tempaustekniikan ja työntötekniikan, niin, ja punnerus sen, mitä nyt pystyin punnertaan, siinäkin oma historiansa, mutta mulla oli höyläpenkin päällä Bruno Nyberin kirjasta niin kuvasarja nostotekniikoista. Semmoinen, onko ne 8 vai 9 kuvaa tai 10. Ja mä menin ne pätkittäin aina, että tuossa kohtaa ollaan tuossa asennossa ja siitä ja siitä ja siitä ja sitten kyykkyyn. Eli mä olin joku 12. Ja se tekninen sen osa, kun mullahan oli tilanne se, että kun mä olin joneen esimerkiksi todella paljon voimiltani jäljessä, niin minä ajattelin vaan, että nopeita rauta ylös ja ei viivytellä siinä, että mä jaksan niitä minuutitolokulla nostaa tai sekuntitolokulla, että se on äkkiä oltava tuo ylhäällä ja hyvin, teknisesti hyvin. Ja se lähti rullaan aika mukavasti siinä. Ja sitten kuulen tuosta vanhan alun säännöllisen reenin, että, mutta mähän oli sitä ennen jo työntänyt 100 kiloa. Ja se, että mutta se, että se tausta, siellä oli nopeusharjoittelua paljon myöskin yleisurheilun kautta. Eli mä tein aika montaa eri lajia siellä, että heittoja, sitten hypyt, aitajuoksua oli ja näin, että niissä jopa yhden SM-kisat kävin yleisurheilun kolmiottelussa, heittoottelussa. Siellä näki sitten kyllä sen eron, että ei tämä kyllä mun hommani ole, kun oli päätä pitämät jätkät ja vähän enempikin, niin oli ne mun kärkisijoilla, mä olin joku 20. kolmiottelussa. Joo. Mutta pärjäsin kyllä sitten näissä, niin kuin esimerkiksi kuulan työnnässä kohtalaisen hyvin, mutta eihän se riittänyt kuitenkaan mihinkään, kun jos joku oli selkeästi päätä pitempi, niin kuin oli näin, että kyllähän lajisysteemi valikoitu kyllä ihan totaalisti siinä. Että. Oliko siinä sitten jotain niin kuin esikuvia, niin kuin sanoit tuon Vellamon, että se oli semmoinen yksi innoittaja? Mutta no, Vellamo oli tietysti yksi ja mäkin sen eikä toinen, että kyllähän meillä luettiin kaikki mitä nyt sunkin vaan oli Bruno Nybergin kirjahan tuli silloin jossain vaiheessa ja sitten mitä nyt Aamulehdessä oli juttua ja näin, niin aika paljon vaan silloin kirjoitettiin niin kuin monipuolisemmin Aamulehdenkin, että nykyään se on ihan palloilulehti, ettei siellä periaatteessa muusta juuri kirjoiteta. Mutta se, että tavallaan se innoitus koko tähän systeemiin, niin jotenkin vaan ne raudat veti puoleensa. Mm. Eli ilmeisesti mäkin tunsin siinä, että tämä on mun homma, niin kun mä osaan tämän. Ja sama oli Jonen kanssa, hän oli taas vahva. Ja Jorma oli siellä välillä. Mm. Että se...
Montako vuotta Jone oli sua vanhempi? 3 vuotta. Joo. Joo. Ja sitten niin kuin selkeästi oli sarjaa ylempänä koko ajan, kunnes sitten tavoitin hänen painoissa. Ja Jonellakin kuitenkin oli 3 olympiaedustusta. Joo, viides oli Roomassa. Joo. Ja sekin se hävisi 2,5 kiloisen bronssin. Ja vaalla 4. sijaan. Joo. Joo, ja työntöhän hänellä oli se spesiaalilaji, että se oli... Se olisi pitänyt jopa maailmanennätyksen pystyä tekemään, mutta se, että se Jonella oli vähän se harjoitus sitä, että se voima, se oli niin kuin se. Ja tässä kuuntelin tämän Kanervan Jannen jutun, niin hän painotti sitä samaa asiaa, että voima, niin mulla se on ollut aina toisinpäin, että jos on 2 yhtä teknisesti yhtä hyvää nostajaa, niin sulla on vahvin voittaa tietysti, mutta jos pikkusenkin on tekniikassa, niin mulla oli etua, niin eipä siinä sitten muilla ollut jakoa. Muistanko oikein, että Joni olisi vetänyt rinnalle jalkojen välistä jossain vaiheessa? Joo, veti. Se oli siinä, Karentanella on tuossa kuvasarja, otat siitä päältä. Se on tempauksen, mutta se, että sama systeemi oli. Ja tässähän kuvasarjassa näkee, että Tanekin oli aikaansa edellä todella paljon. Joo, tämähän on aika lailla niin kuin kuvasarja näyttää siltä, miten kiinalaiset nostaa nykyään. No nimenomaan. Joo, ja tässä nyt voidaan mennä siihen asiaan niin kuin seuraavaksi, että kun meillähän oli 60-luvun ja 70-luvun vaihteessa sellainen tilanne, kun mentiin EMIin, MMIin, niin kaikki tuli katselemaan meidän reenejä. Joo. Ja se oli just tämä tempauksen. Eli tässä oli hyvä juttu tuossa Facebookissa mun kaverini sieltä Kanadasta, Aldo Roy, niin pisti postia siihen sitten, kun mä pistin sinne vähän teknisen nostamisen mun tempauksesta 163, niin se kirjoitti vaan siihen, että on todella paljon tullut aikaa edellä. Eli sieltähän se lähti pikkuhiljaa sitten muotoutumaan tämä, että eli nykyään kun tullaan tuohon asentoon, missä tuossa Tanenkin kuvasarjassa näkee, niin sehän on niin kuin nykytekniikkaa ihan. Niin sitähän olisi pitänyt pystyä kehittämään, mutta kun meillä ei ollut valmennussysteemiä. Eli se oli vaan tämmöistä, joka salilla huiskittiin mitä huiskittiin. Ja reenattiin mitä reenattiin. Ja jossakin Porissa oltiin tätä mieltä ja Hesassa taas toista mieltä ja Tampere sillä välillä tai jotain. No. Ja tänä päivänä se on sitä, että Rovaniemellä nostetaan ainoastaan oikein. Kaikki muut tekee päin helvettiä. Olen ymmärtänyt vähän näitä, kun olen seurannut tätä hommaa nyt. No. Mites sitten, kun siis nykyään löytyy kaikilta taskusta kamerat, että kuvaillaan omia nostoja ja näin, mutta että tuollainen tietysti niin kuin ei varmasti ollut mitään semmoisia kuvantamislaitteita, että sitä olisi pystynyt seuraamaan. Siis silloin kun säkin on 62 tehnyt maailmanennätyksen, että siinä on varmaan tarvinnut niin kuin aika paljon miettiä asioita, että sitten pystyy niin kuin panostamaan siihen tekniikkaan niin, että sitten tulee ihan niin huippu. Joo, niin kuin mä tuossa totesin, niin mulla oli se periaate silloin, kun mä rupesin opettelemaan, että mahdollisimman äkkiä rauta ylös. Ja sähän et saa sitä äkkiä, jos se tuu oikealla paikalla. Se on täysin mahdoton tehdä täydellistä nostoa nopeasti ja onnistutta nostoa, jos ei se ole teknisesti hyvä. Joku se tehdään kuin salama. Ja se allemeno oli mulla, sehän oli osin myöskin siitä syystä, että mulla oli pirun kapea ote tempauksessa. Jopa niin kapea, että mentiin Moskovan partakiaadeihin 62 talvella. Me yritin maailmanennätystä siellä jo silloin. Niin Pasanouskikin tuli kattoo suu auki, että mikä jätkä tää on, että miten me työntöotteella tempaa. Joo. Eli vähän melkein Manilassa se 4, niin melkein työnnössä oli sama otelleveys kuin tempauksessa silloin 62. Eli ehkä sentin parin ero oli, mutta se oli, mä sain kovan vedon siinä. Siis jos mä ajattelen niin raakaa rinnalla vetoa, niin siinähän saadaan mahdollisimman kova veto. Niin se oli, ne oli vähän niin kuin sukua, ja tässähän mulle tuli sitten se pointti,
kun jäin kahdessa MM-kisossa ilman tulosta ja mä rupesin levittämään sitä otetta, niin se nostorytmi katosi. Mä en niin kuin pystynyt sitä nopeutta silloin, niin kuin, eli sitten vasta löysin sen 70-luvun, siis niin kuin Manilaan esimerkiksi, 74. Sitten vasta rupesi taas löytyä, että tämä onkin, tätä mennään näin. Mutta mullahan kävi siinä hama Rönnin kisoissa, se 62. Eli kisan jälkeen aamuna menin töihin Valametille, niin käsi ei noussut vaakasuorasta ylöspäin ja pirun kipeä. Ja ei siinä mitään, reeni jatkui ja tehtiin Budapestissa maailmanennätykset edelleen ja olkapää oli edelleen kipeä. Siihen vähän pantiin varmaan kortisonikin joskus varmaan joku laitettiin ja niin, mutta sitten Peltokallion Pekka, urheilulääkäri, otti meidän kaikki tutkimuksia eri lajeja ja hän teki väitöskirjaa. Mä kysyin, että onko ollut vaivaa. Mä ajattelin, että no ei mitään muuta kuin tuo olkapää on ollut. Ja selkä tietysti, mutta sille ei varmaan mitään voi, että sehän on kakarana jo tullut. Että kuvataan se olkapää. Pekka kuvasi olkapää ja totesi, että joo, kyllähän uskoo, että tämä kipeä on ollut. Että täällä on murtuma ollut. Ja se tuli sitä kapeasta otteesta. Kun sä räjähdät sinne kyykkyyn kapealla otteella niin, ja lyöt kätes lukkoon, niin siinä se meni. Ja se vaivasi mua monet vuodet, jopa haittaisi vähän punnerustakin. Eli jos yritin punnertaa enempi, niin sitten tempaus rupesi, niin kuin, eli varmaan näitäkin asioita tuli siinä sitten, että tempaus rupesi niin kuin katoon paras osa siinä. Mutta kuitenkin kehitystä oli pikkuhiljaa tasaisesti. No selkähommahan mulla renkkas. Mä nostin 10-vuotiaana. Se oli alle 10-vuotias. Asuttiin tuossa Härmälässä niin Tuomaankadulla ja se oli semmoinen vuokrakasarmi 12 perhettä ja kakaroita helvetisti. Ja oli puisia rappuharkkoja, niin kuin tiedät, siihen aikaan, minkä jalka raapisteltiin. Nostin sitä, näytin sitten niille mukuloille, että näin vellamo nostaa. Joo, ja selkä nitkahti. Ja siitä lähtien se on ollut kipeä. Mutta ei ikinä ollut tarvinnut leikata. Ja lääkärit sanoi viimeiskin, nyt kun otettiin kuvat, niin sanoi, että ei he kyllä suosittele leikkausta, kun on näin hyvin on pärjännyt kansainväriä hautaan asti. Joo, ja toivotaan. Mutta se, että tämähän kuvaa tämä selkähomma sitä, että mä en pystynyt punnertamaan. Se oli ihan mahdoton asia, että kun se taipui vaan se selkä sieltä L5:sesta. Eli mä en saanut sitä niin kuin kaarelle sitten koko selkää. Ja osin varmaan johtuu siitä, että olisi vatsaliaksi ja keskivartaloa pitänyt reenata enempi huomattavasti, mutta sitä nyt ei ole tullut tehtyä. Että ja tämähän on yksi syy, että olisi ollut valmentaja, joka olisi nyt nähnyt ja niin, analysoinut asioita, mutta meillähän ei tämmöisiä ollut. Joo. Oliko se silloin sitten koko uran ajan, mä muistan, että siinä oli Jonelta varmaan sai ainakin vinkkejä. Joo, ja olihan meillä semmoiset tangonveljekset Helsingistä, ne oli vihkitytöleitä painonnostoihmisiä, mutta ne oli aika lyhyet pätkät siinä, ja sieltähän tuli kyllä arvokasta vihjettä, että ei, se oli kyllä ihan todella niin kuin hyvää palautetta tuli ja tietoonkin, mutta se olisi pitänyt olla säännöllisesti, niin kuin sanotaan viikoittain vähintään nähdä ja joku olisi ollut katsella sivusta vähän niin kuin tänä päivänä, sitä paljon on nyt meillä Suomessakin. Mutta. Oliko toi Mäkisen Eikka millään tavalla mukana? Ei Eikka ollut, ja koko tämä pyrinnönkin. Vanhaa kaltivella, mutta väkiset ja näin, niin ne kävi salille kyllä taputtamassa olkapäällä, että hyvin menee, mutta ei ne ollut valmentajatyyppiä. Että ollenkaan semmoisia, että voisi niin ajatella. Että tuliko sitten ulkomailta mitään? Oliko teillä ulkomailla esimerkiksi Neuvostoliiton kanssa tai ruotsalaisten kanssa tai tällainen yhteistyötä? No mä olin Leningradissa kaksi reissua tein semmoista
olisiko ollut vajaa viikon 3-4 päivän reissut, ja se oli Falameen huippuvalmentaja, Leningradin huippuvalmentaja, ja mä olin sen kurssilla 2 kertaa siellä silloin 70-60-luvun lopulla. Että, eli sieltä tuli kyllä ihan, ja ne on ne periaatteet, mitä mä oon niin kuin periaatteessa noudattanut aina, mitä sieltä on tullut, häneltä tuli. Että, mutta pääasiassa ne meidän opit tuli Venäjältä, Neuvostoliitosta ja sitten osin Puolasta. Aika paljon Puolastakin on. Ja sittenhän tuli taas sitten, Bulgaarit nousi sitten 70-luvun lopulla nousi ja sieltä rupesi tulemaan tätä niin sanottua maksimivoimaharjoittelua. Hmm. Saatiinko sieltä sitten jotain opuksia, mitä käännettiin, vai oliko se ihan sitten vaan tämmöistä valmentajien välistä yhteistyötä vai? No se, että silloin mäkin kävin siellä Leningradissa, oli ne pari kertaa, niin mä kirjoitin kaikki ylös, mitä tulkki selvitti. Mutta onhan mulla tuolla aitassa niin venäläisiä valmennuskirjallisuutta, varmaan 10 kirjaa, mutta ne on kaikki kyrillisillä aakkosilla, että en mä niistä muuta tunne muuta kuin numerot. Mm. Ja sehän riittää. Että prosentit on ja numerot, niin kyllähän sillä pärjäs. Mm. Ja sitten pystyy, että tempaus, rivok ja tatsok, työntö ja niin edelleen, kyllähän sen pystyy siitä näkemään ja oppihan ne sillä lailla lukee, että ja vedot sitten siihen ja jalkakyykyt ynnä muut, että ei se sinänsä haittaa ollut se, mutta tarkkaan niitä pantiin ylös kyllä tuolla, kun seurattiin ja keskusteltiinkin sitten. Toinen puhui venäjää ja minä suomea ja sitten painonnosto englantia, niin kuin Alex Evingin kanssa, me oltiin hyviä kavereita. Joo. Niin paljon mentiin hänenkin harjoittelustaan sitä, että mitä hän on tehnyt ja miten. Joo. Sama oli Riegertin kanssa. Eikö Aleksejevkin ollut aika semmoinen omaperäinen persoona? Että... Joo, täysin siis veti ihan omaa roolia siellä. Että, ja hänellä oli siihen se ilmeisesti hyväksyntäkin. Että se... oli tarpeeksi monta maailmanmestaruutta niin, ja maailmanennätystä vyöllä. Niin, ja sitten vielä siihen aikaan niin yksi maailman parhaita urheilijoita sillä lailla saavutuksilta mitattuna. Että mitäs sitten, jos mennään vielä siihen rönniin, silloin 62, niin tosiaan maailmanennätys 143,5 kiloa, mutta säännöthän oli silloin semmoiset, että tankoja nostaja punnittiin vielä sitten, kun oli maailmanennätys tehty. Niin, mä tein ensin tein maailmanennätyksen ja se punnittiin ja se todettiin, että ne oli alipainoiset levyt, mutta sitten sekin tuli jälkeenpäin vasta tieto, että siellä oli punnuksessa, niin oli pistetty niin punnukseen, mitähän nyt oli sitten 200 gramman tai 500 gramman punnus, niin siellä oli pikipallo siellä pohjassa. Ja niitä oli tarkistellut, mutta se nyt todettiin siinä, että se ei riitä, että sun täytyy ottaa ylimääräinen. Ja otin sitten ja tein sen vielä toisen kerran. Paljonko siinä ensimmäisessä nostossa, mitä ei sitten hyväksytty? Se oli alle sen maailmanennätyksen. Joo. Kilo vai puoli alle, kumpi se tuli sitten. Mä jaksan kyllä se tuolta kirjoista varmaan löytyy, mutta ei. Se oli sillä lailla jännä kisä myöskin katsojille. Että... Ja siinä oli tästä urheilun dramatiikkaa. Aika lailla, joo. Joo. Rönnin kisat on muutenkin, nehän on siis varmaan ainakin siis Suomessa tietysti niin kuin pisimpään vuosittain järjestetty kilpailu, mutta että varmaan maailman mittakaavassakin on. Mä luulen, että ei tällä hetkellä ole yhtään kisaa, joka olisi niitä perinteitä maailmassa. Mitäs muita muistoja Rönniltä, kun paitsi toi 62 on varmaan niin kuin aika lailla? Kallehan teki maailmanennätyksen kanssa siellä. Oli samassa kisassa? Joo, ei siis eri. Niin, mutta... joo. Oliko se 68 tai joo. Näin. Ja sitten siellä muistaakseni veli Viitikko punnertanut maailmanennätyksen nuorissa. Eli nuorten maailmanennätyksen. Jos en nyt ihan väärin muista, mutta se, että siellä kokoontui koko sakki kesällä sinne. Ja oli todella merkittävät kisat ja todella siitä olisi syytä, että se säilyisi.
mutta maailma menee eteenpäin ja arvot muuttuu ja niin kuin huomataan, niin meillä ei viirimestaruuskisoihinkaan oikein huippuja saada nykyään, että mä käsitän oikein sitäkään asiaa, että kun ollaan kuitenkin amatööriurheilijoita suurin osa, niin kilpailuhan on se kuitenkin, joka sen suolan tähän tuo. Mm. Että, eli esimerkiksi silloin 62 vuonna mulla oli 20 kilpailua. Eli täältä jos katsotaan kirjasta, niin sieltä löytyy kaikki ja siinä oli 5-6 pääkilpailua, johon keskityi ja kaikki muut oli harjoituksia, maksimiharjoituksia, missä oli tuomarit edessä ja joku taputti vähän käsiään siellä, että kiva kun nostit täällä. Eli esimerkiksi semmoinen kisa, kun oli Linnanvuoren tehtaalla Valmetin, oli näytöskisa henkilökunnalle. Vellamo Jukka järjesti sen sinne. Niin, mutta tasissa asia nostettiin ja se oli maksimiharjoitus. Mm. Parempihan se oli kuin salilla tehty, että se oli pakko niin kuin keskittyä, kun siellä ihmiset istuu vakavana rabatin kaulassa katsomossa ja katsoo, että jaha, jätkät täällä punnertaa. Niin, kyllä kilpailutilanne on aina erilainen kuin harjoitustilanne. Joo, ja jos lasket 20 maksimiharjoitusta, niin vuodessa niin onhan se ihan kiva määrä. Siihen, niin. Eli ja sulla on niin kuin fiilinki siinä oikein. Niin, että ei ole mikään, että katsotaan, on totaalista. Joo, katsotaan tuleeko ennätyksiä tai mikä on päivän kunto. Sähän voit tulla reeneen ja sulla on maksimireenit reeneessä, niin sä ajattelet, että ei tämä tunnu kauhean hyvältä, niin vedänpä tuosta vähän välistä. Niin, mutta siellä ei vedetä silloin. Joo. No mites sitten kun tosiaan parikymmentä kilpailua vuoteen, niin oliko sulla niin kuin, sä kuitenkin niin kuin nostit MM-kisoja, EM-kisoja, siinä olympialaisia, niin oliko sitten niin kuin joka vuosi tällainen, että oli niin kuin paljon kilpailua? No periaatteessa, että se oli varmaan yksi maksimi vuosista, jossa on nyt ollut eniten, mutta kyllähän ne sitten loppua kohti silloin ihan viimeisenä vuosina, niin eihän mulla silloin tullut niitä kymmentäkään. Muuttuiko se jotenkin eri lailla sitten, kun esimerkiksi silloin niin kuin alkuaikoina oli punnerus mukana ja sitten 7-2 punnerus poistui ja sä kuitenkin nostit vielä niin kuin huipputasolla senkin jälkeen, joo, punnerus poistui ja niin kuin ehkä jopa varsinkin silloin, niin, joo, niin muuttuiko siinä jotain niin kuin siinä kilpailumäärissä niin kuin sen takia tai vaikuttiko se siihen mitenkään? No se vaan, että kun ikään tulee lisää, niin se ja sitten kun tässä puhuin siitä Valmetin töistä, eli mulla tuli 50 kilsaa 10 vuotta aerobista. Sitten muutin kaupunkiin hommia, työmatkat jäi pois, menin autolla. Niin mulla apenottokyvyn tasot, totta kai ne hiukan tipahti. Ja myöskin se vaikutti, mä en jälkeenpäin sitä analysoinut ja tutkinut noita harjoituspäiväkirjoja ynnä muita, niin kyllä se vaikutti myöskin sen, että eli se harjoitusprosessi, mikä tehtiin, niin se, jos pystyy niin kuin viikossa palautuu ja lähtee seuraavan viikon päästä ja sunnuntaina taas kisoin, niin ei niin kuin tehnyt mieli. Hmm. Eli kyllä se yleiskunta tavallaan vähän tipahti siinä. Eli semmoinen perustan rakentiminen, niin se jäi vähemmälle. Ja se, kyllähän se vaikutti myöskin sitten siihen, että ei maittanut oikein aina lähteekään. Ja kyllähän se tässä vuosien mittaan aina tulee sekin, että eikö näitä reissuja ole tällä tehty, että huilataan ne välein ja tehdään täällä kotona vaan hommia. No, mutta ja sitten sä oot kuitenkin ollut aika monissa olympialaisissa sitten valmentajanakin, niin miten sä näkisit niin kun esimerkiksi niitä urheilijoita, ketä sä oot päässyt valmentamaan, niin suhteessa sitten taas siihen teidän ajan urheilijoihin, niin onko siinä ollut jotain eroa, että jos niin nykyään katsoo, niin nyt mitä nyt on jo tullut esiin, niin tämmöinen niin peruskunto on aika paljon heikompi nykyään keskimäärin, mitä teillä oli silloin? Joo, kyllä se, no kyllähän me testattiin haveruttoja edelleen sitten silloin, kun 77 vuonna rupesin valmentajaksi, liiton valmentajaksi, se kesti sinne 92 asti.
Barcelonaa laskut, niin tota, meillä oli hapenottotestiä ja jopa 1000 metrin juoksuja oli ja tämmöisiä, että muistan Eerikkilän leirilläkin, niin pojat juoksi tonniin siinä ja otettiin oikein aikaa. Ja 400 juostiin ja sillä lailla, että tota, sitä kestävyyttä kyllä painotettiin silloin ja kyllähän täytyy sanoa, että nämä parhaat, tai siis parhaat kovimmat jätkät, Grömanni, Kiiskilä, Kaheliini, Ojalehto ja sitten tulee nuorempasta päästä vielä Kareva Jännet sinne ja muut, niin olihan ne perus kunnoltaan, niin veikkaisin, että sitä luokkaa ettei tänä päivänä kyllä löydy. Eli jos nyt lasket sitäkin, että joku Kaheliinikin, niin 7 kilon laihdutus oli, täällä oli THL-mestaruuskilpailu Tampereen jäähallissa, niin paino 69 kiloa, mitä hän oli kesäkuun alkua. Sitten nostettiin Los Angelesissa, niin 60. Niin et sä sitä laihdutusta tehnyt, että sulla on härän kunto, Suomen hevosen kunto. Ja sillä oli sitä. Ja otti, ja vielä se kisa silloin, puhun laihduttamisesta, viimeisiä kiloja vedettiin saunassa. Se oli niin rätti se poika. Mä kannoin sen vaalle. Ja siellä oli jätkiä jo puntarin takana sitten tuomareita, jotka oli monet vuodet ja ollut muakin tuomittamassa aikoinaan. Sanoi, että täällä nyt tapas sitä poikaa. Joo, ja ainut nostaja, mikä mä tiedän, niin 50 grammaa ylipainoin antaa mennä. Älä nyt tapasta jätkää. Se oli ylipainoinen, niin pääsi sisään. Joo, oltiin vaan hiljaa, asia selvä. Ja työnsi opeeta 105-60. Tempaus oli ihan hukassa, koska ei saatu palautusta niin äkkiä. Ei meillä ollut siihen tohtoriapua, niin kuin naapurimailla oli, että, mutta oli näitä juttuja sieltä nyt löytyisi vaikka kuva paljon, että se oli todella kovaa sakkia, että ja me oltiin 8 viikkoa yhtä soittoa Puertarilankin leirillä ja Kiiskilä Grönman ja sitten Kilposen Petri tuli silloin myöskin sitten siinä ja juniorina siihen ja niin edelleen, että kyllä siinä oli tosiaan, niin se oli semmoista aikaa, että sitä oli kiva tehdä. Mutta se valitettavasti sekin systeemi, niin se on unohdettu. Eli mitä sieltä olisi oppia saamasissa meidän painonnostoon. Eli näin edelleen. Eli kaikki nämä vanhat perinteet, niiden hyödyntäminen, sitähän meillä ei ole. Ei siellä löydy muuta kuin mun aitasta niistä tietoa ja tästä koneelta. Joo, mikä siihen on syynä, että on ei ole hyödynnetty niitä hyviä oppeja? No se on ollut periaatteessa huonoa johtamista. Jos nyt vertaa tuossa, kun mä seuraan Hiiron lajipäällikköiden touhua ja johdon touhua ja samaten yleisurheilu, ja näin, niin kyllähän ne ottaa kantaa voimakkaasti myöskin valmennuksen kehittämiseen. Se on jonkinlainen seurakeskeisyys, minäkeskeisyys siinä, että kyllä me osataan hommata tätä seut kuin näin. Eli kateutta ja semmoista, että niin kuin, meillähän oli loistava systeemi, aluevalmennussysteemi. Vuosituhannen vaihteessa. Meillä oli 800, parhaina vuosina 800 leiriläistä oli niin kuin tarkkailussa, valmennuksen tarkkailussa eri alueilla. Missä se nyt on? Ei missään. Kaikki on hukattu. Ja se on liitosta, mistä se pitää lähteä. Ei mistään muuta. Seurat ja liitot yhteistyössä. Siitähän on kysymys, eikä mistään muusta. Mutta tämmöinen vetämätön asenne tähän, että ei niin kuin mietitä yhtään sitä, että mitä tapahtuu, kun minä jätän nämä hommat esimerkiksi 10 vuoden päästä. Mä käyn edelleen harvoisen päivä salilla
yritän siellä pikkusen sanoa, että hei, pitäkää selkä kurissa ja otetaan nyt vähän tosissaan tämä homma. Niin, on siinä varmaan paljon sitä, että ei sieltä monelta salilta niin ei ole kauhean hanakasti lähdössä mihinkään sen oman salin ulkopuolella. Joo. Ja on aika vaikea tehdä yhteistyötä kenenkään kanssa. Joo. Tai saada uusia ajatuksia, että jos ollaan vaan siellä kotisalilla. Joo, ja sitten jos meet semmoiseen, joka ei ole sun henkilökohtainen valmennettava, niin jos meet jotain sanoo, niin pikkusen katsellaan vähän, että tuo mun valmentajani on eri mieltä, että mitä sä siihen tuut söhöliin. Mutta tämä on niin kuin huvittavaa se, että jos mä menen tuonne poltteelle ja rupean neuvoa siellä jotain kuntoilijaa, niin ne on ihan siis silmät ympyrällä ja onnessaan, että joku tulee neuvoa. Ihan selviä asioita, että korjaa tuota asentoa vähän ja näin ja näin ja näin. Niin kyllähän näitä virheitä tapahtuu koko ajan meillä huippunostajillakin. Kyllähän niihin pitäisi puuttua. Millä tavalla me saataisiin sitten tämmöistä yhteistyötä rakennettua? No en mä näe muuta mahdollisuutta liittouttaa itteensä niskasta kiinni ja rupeaa pistämään palaverita pystyyn. Eihän siinä, siitähän se kiinni on. Kutsutaan kaikki voimat sinne ja sanoo, jokainen sanoo sitä, mitä on sanottavaa ja onko repussa mitään eväitä lähteä näitä kehittämään. Sitten kootaan sitten systeemiä ja ruvetaan toteuttaa. Mutta ei, tämähän kuolee tämä laji tällä lailla. Meillä ei tällä hetkellä mies nostaa joku yksi. Se on Rovaniemellä. Ja missä ne muut on? On siellä harrastelijoita, mutta ei semmoisia, jotka tosissaan ottaa. Mä en tiedä, sä tiedät paremmin, mutta en mä... Hyvin vähän niitä ei, on. Ei niitä kovin montaa ole. Joo, ja kun Pohjoismaiden paras parhaamaan titteli on menetetty, naisessa vielä pärjätään jotenkuten, mutta ei kauan siinäkään. Jos ei tätä pohjaa panna kuntoon. Se on ihan tässä sata varma. Ja aikaisemmin oli esimerkiksi tuosta yhteispohjoismaista yhteistyötä aika hyvinkin. No meillähän oli joka vuosi, niin yhteisleirit oli Norja, Tanska, Ruotsi, Suomi. Joo, joka vuosi oli välillä Vierumäellä, välillä Tanskassa, välillä Ruotsissa ja Norjassa, että siellä mentiin. Meillä oli hyviä leirejä, todella hyviä leirejä. Joo. Ja sieltä nousi aika monta ihan niin kuin olympiaurheilijaa. Joo, joo, periaatteessa. Ja sitten siinä vähän oli sitä, että kun siinä niin kuin tuettiin, kehuttiin, kaikki oli, että ei, hyvin kehitystä lähtenyt tulee ja niin edelleen. Että kyllähän se antoi. Joo. Mites sitten, kun naiset tuli mukaan kuvioihin, niin nostaan. Ja sä oot kuitenkin niin kuin valmentanut ihan niin kuin maailmanmestari sieltäkin puolelta. No Karolinallahan oli yleisurun tausta niin kova, että ja sitten voimisteluhommat kakarana tehty, että siis siellä oli sitä peruslahjakkuutta. Karoliina on ollut periaatteessa, voi sanoa, ihan omassa luokassaan. Mun mielipiteeni on tämä. Enkä usko, että on kovin väärässä. Siellä on lahjakkuutta meitä tälläkin hetkellä ja on todella hyviä tyyppejä, mutta se, että jos hän tuli Tampereelle Oulusta, muutti ja mun valmennukseen siinä, niin tempaus oli jotain 87-88 kiloa, jos mä ihan väärin muista. Ja työntöi taas 115 kiloa. Niin, ja kuulaahan työnsi silloin, se oli päälajina. Niin 16-16,5 oli semmoista niin kuin sanotaan varmaa, suht koht varmaa. Joskus lipsahti alle 16kin. Niin se niiden vuosien aikana, mitä hommia tehtiin siinä, niin ennen kuin hän sitten kuulan lopetti, kun se päättyi Atlantaan, niin ylöstyöntö 150 kiloa, tempaus 107. Ja Pasanoski tuli mulle sanoa, kun tempas 107, että parasta, mitä hän on naisilla ikinä nähnyt, tekniikka. Työntö 127. Ylöstyöntö tosiaan se 150, nämä salissa työnnetty pukeilta.
Joo, ja Kuula 1823. Eli Kuulan työtökin nousi siinä sitten, voimat lisääntyi, mitä nämä ei tahdo oikein ymmärtää, nämä yleisurheilun huippuvalmentajat. Se ylöstyöntö on kohtalaisen tärkeä asia Kuulan työnnössä, niin kuin säkin tiedät, kun olet Kuulaa työtä. Hmm. Niin, eli meillä puhutaan vaan penkkipunneruksesta. Saatana smultteri tuli pitää kuoltaneille kurssia, niin ne oli ihan haltioissa, että nyt penkkiä vaan. Penkkiä vaan. Joo. Ja sitten työnnetään vaakasuoreen eikä käytetä jalkoja ollenkaan. Karoliina käytti jalkoja ja tulos parani. Hän olisi työntänyt yli 19, jos hän olisi pysynyt Suomessa eikä lähtenyt pois täältä Amerikkaan. Se olisi työntänyt ja jatkanut sitä Kuulaa. Koska siinä kävi vielä sillain, että nyt puhutaan Kuulan työnnöstä, nyt hänen kohdallaan myöskin, niin hän rupesi sanoa mulle, että vaikka meillä oli koko ajan kisa, että mä ajattelin, kun sä pyörikko hyrrä siellä kehässä, että siellä sä et käytä jalankoja. Tuon tekniikka ei, sun pitäisi niin kuin kehittää sitä. Niin se oli, että ei, se on hänen tekniikkaansa. Se on valmentajan kanssa menty tämä asia näin. Mutta sitten kävi niin, että hän rupesi soittaa, mutta hän menee, kun tuut katsoa hänen työntöjään. Eli se tajus sen, että se sieltä se lähtee. Jalankojen ponnistusvoima työntöön. Ja hevosvoimiahan sieltä pitää tulla kunnolla. Eli jos miehillä on hevosvoimia tulee sieltä 75 kiloa sekunnissa metrin korkeutta, niin tämä on 8 tai jopa 9 siinä ponnistusvaiheessa, kun Kuula irtoaa kädestä. Niin eikö se ole jaloista se homma eikä penkistä? Kyllä. Joo, justiin kattelin tuossa. Ja keskivartalo tietysti, totta kai. Justiin kattelin tämän Ryan Krauserin treenivideon jonkun, missä se raakatempaili 140 ja tätä etukyykkää, eli oliko 230 kilolla kakkosia siinä, että kyllä siellä niin kuin, ainakin tuolla maailman paras Kuulan työntäjä. Joo, no sitten otetaanpa Sveitsin Kuulan työntäjä, joka voitti olympiaa kultaa Ateenassa, jos en väärin muista. 250 niskalta ylöstyöntö. Kävi Kuortaneella vielä näyttämässä, kun se tapahtuu. No. Mutta se, että siis Karoliinan kohdallahan se oli se, hänellä oli sitä synnynnäistä ponnistusvoimaa. Ja se, sitten siinähän kesti toista vuotta sen tempaus, kun se oli raakaa vaan menty siihen, kun yleisurheilijat ja muuta tee kuin raakoja. Niin sen rytmin löytäminen tempaukseen, niin se kesti toista vuotta se reenaaminen, että se niin kuin tapahtuu kyykkyjä räjähtävästi. Mutta rinnalle verossa hän ei sitä oppinut koskaan, että sitä olisi pitänyt jatkaa vielä. Eli se raaka rinnalle veto, se häilyi siellä koko ajan. Eli se olisi pitänyt pystyä niin kuin tavallaan vielä jalostaan paremmaksi. Mites sitten justiin Kartsikin ilmeisesti oli niin kuin aika kovalla asenteella siinä teki töitä ja mitä mä oon käsittänyt ja miten sä vertailisit niin kuin ylipäätään naisten ja miesten eroja tämmöisessä? Sä oot kuitenkin niin kuin ihan huippunaisia valmentanut ja sitten ihan huippumiehiä valmentanut. No ei Karoliina kyllä ihan jätkistä. Voidaan sieltä nyt ottaa jotain Kiiskilää, jota esimerkiksi Kanervan Janne piti puoli jumalana, että sehän oli ihan tappaja, mutta se, että ei Karoliina jäänyt jälkeen. Ei se oli todella, niin kun tultiin salille, niin se tultiin reenaa. Ei siellä leperelty. Onko siinä reenaamisessa sitten muuten jotain naisilla ja miehillä semmoisia eroja, mitä nyt niin kun täytyy ottaa aina huomioon? No tai totta kai siinä hiukan on sitäkin, että tietysti tulee aina se, että missä vaiheessa kultakin ollaan, että näitäkin esimerkiksi Jennin kanssa, niin kyllä Jenni sanoi mulle aina sitten kertoa, että mikä on tilanne. Tällainen otan niin kauhean kriittisesti näitä. Sitten vaan totesin, että tällä säkään ota sitä, mitä mä oon paperille kirjoittanut. Mutta sitähän oli vaikea niin kuin Jennin kohdalla, niin sä oot kirjoittanut tän näin. Että akathan oli kovia myöskin antaa palautetta, enempi kuin jätkät. Että sehän oli hieno asia aina. Sieltä tuli kyllä heti, että niin,
kuule äijä. Jos lähdet muistelemaan nyt vaikka niin kuin ensin urheilijauralta, niin mikä olisi, niin kuin, mitkä on semmoisia niin kuin kirkkaimpia hetkiä, mitkä on jäänyt niin kuin miellyttävimpänä mieleen? Niin koko uralta. Jos nyt nostaa ja sen urheiluuralta miettii tämmöistä. Niin, omalta. Niin. No tietysti kyllähän Rönni oli ja sitten totta kai Meksikon saavutukset, Kalle ja koko meidän joukkue nosti hyvin siellä ja se, että mehän noustiin niin kuin ykköslajiksi melkein siellä Suomessa. Että hiihto oli tietysti edellä, mutta yleisurheilussakaan ei vastaavia oikein ollut. Ja että siinä on ne kaksi ja sitten totta kai siellä on välähdyksiä ollut esimerkiksi Manilassa, niin kun mä en enää nostaan pystynyt kunnolla, niin onnistuin todella hyvin. Eli sekin, kyllähän näitä siellä on. Mm. Ja sitten esimerkiksi niin kuin vaikka, oliko 19 vanha, kun teit ensimmäisen Suomen ennätyksen, vai oliko nuorempikin vielä? Mä olin 18 silloin, mä tempasin 120. 75, 120. Joo, 120 Lahdessa oli Eesti Suomi maaottelu. Maaottelu ja oli siellä niin kuin ulkopuolella kilpailu. Mutta mun otettiin sinne just tämän takia, että kun tiedettiin, että poika alkaa olla siinä mallissa, että Viro-Suomi 27. helmikuuta, eli mitäs tästä tulee nuo aikaa? Joo, 62 vuotta. Melko tarkka. Melko tarkka. Punnerus 92,5, tempaus 120 SE ja työntö 145, paino 75 kiloa. Joo, se oli ensimmäinen. Ja se oli myöskin nuorten maailmanennätys sitten. Niitä ruvettiin, se oli muuten ensimmäinen, niitä ruvettiin sen jälkeen vasta tekemään. Joo. No sitten tästä voi kertoa sitten, tästä mentiin syksyyn, mä täytin jo 19, silloin Helsingissä oli kansalliset, painoin 80,1 kiloa, mähän lairutin tuonne, niin tuosta näkee, lairutin, niin tässä oli 80,1, punnerus 105, nuorten maailmanennätys 132,5 ja aikuisten suomennätys parani 6,5 kiloa. Oho. Ja 162 työntöä, sekin oli maailmanennätys. Ja 400 maailmanennätys. Siinä oli myöskin painonostohistoriaa, niin meillä oli semmoinen parivaljakko Helsingissä, todella vahvo jäi, ja Lauri Soini ja sitten Reino Tuononen. 82 nosti molemmat ja 75. Se oli hyvä, kun Tunkki Tuononen pisti lippalakin päähän ja sanoi, että näkemiin. Hänen uransa loppu on tullut uusi aika suomalaiseen painonnostoon. Siis, hänhän oli ihan kanssa härkä, kato, satamatyöntekijä ja semmoinen, että tottunut, että pääasia, että nostetaan paljon, mutta hitaasti. Ja tämä meni niin kuin nurin päin siihen. Eli tämmöisiä pikkujuttuja, niin tavallaan se on niin kuin meidän historiaa tavallaan sillä lailla, että se ajatusmaailma muuttuu. Eli rauta pitää saada äkkiä ylös, ei tuurata aikaa siinä. Jos nyt muistellaan, että musta tullut tuosta Helsingistä vaan mieleen, niin toi Bruno Nyberg, että oliko Nyberg oli vielä siihen aikaan, kun sä nostit, niin... Se oli niin puheenjohtaja meillä. Nyberghän oli paitsi, että Suomen painonnostoliiton puheenjohtaja, niin oli kanssa kansainvälisen painonnostoliiton. Joo, se oli siinä jo yhden kauden, mä en muista niitä vuosia, että oliko se kuinka monta vuotta siinä, mutta oli kuitenkin. Ja sitten jatko vielä sitten. Oli Jyryssä istui monet vuodet. Tuolla näkyy edelleen kuvia niistä vanhoista, niin siellä Prynkkä istuu Jyryssä. Minkälainen mies oli Bruno Nyberg? Se oli hesalainen sälli. Oikein semmoinen stadin kundi. Ja
ja huumoria riitti kyllä ja semmoista. Se oli todella niin kuin jätkien kanssa tuli hyvin toimeen. Mä muistan sitten Helsingistä toisen semmoisen hahmon nimeen muistat, että sä saatat muistaa, että Tampereellakin reenas varmaan 10 vuotta sitten kävi vielä NS-hallilla sinne merikapteeni. Joo, se oli Ursiinin Kalervo F. Ursiinin velipoika. Nyt ei sano Kalervo F. Ursiin taas mitään. Se oli yleisurheilu SFin päävalmentaja, oli monet vuodet ja mun kanssa teki kuntosysteemiä, me tehtiin jopa yhteisiä urheilun valmennusartikkeleita ja oli korkeushyppää ja me tehtiin todella paljon yhdessä hommia ja oltiin jopa Ilveksen fysiikkavalmennuksen yhtä aikaa silloin 70-luvulla. Mutta se oli hänen veljensä oli se, joka siellä kävi semmoinen. Siihen aikaan ainakin kun kävi, niin jo vähän kulki kumarassa. Joo, ja kävi pikkusen. Mulla varmaan löytyy kuvaakin siitä tuolla noista mun CD:iltä. Joo, mä muistan, kun hän siis monta kertaa kertoi tai useamman kerran kertoi, kuinka Helsingissä järjestettiin painonnostokilpailut. Se oli vuonna 40 jotain ja sitten siellä oli yksi painonnostotaanko, millä nostettiin ja sitten nostojen aikana, niin tämä kilpailun aikana, niin se painonnostotaanko meni poikki. Joo. Ja sitten siinä mietittiin, että mitä tehdään, että kun kilpailu on kesken ja joku tiesi, että siinä oli joku tehdas, missä sitten oli niin kuin tehtaan omat välineet, että siellä on yksi painonnostotanko. Ja sitten ne lähti hakemaan painonnostotankoa ja 2 tunnin päästä siitä, kun oli saatu tai oli se ensimmäinen tanko katkenut, niin 2 tunnin päästä jatkui kilpailu. Että on se pikkasen erilaista ollut niin kuin siihenkin aikaan, kun vertaa nykypäivään saatiin ja sitten siihen aikaan, kun säkin olet harjoitellut, niin ei ne nyt ollut ihan tämmöisiä kromattuja ne tangot, millä te olette reenannut. Ei ollut. Meilläkin oli siis ensimmäinen tanko. Mehän tehtiin ensimmäiset painot tehtiin sementistä Toiviossa. Valettiin sementtimuottiin ja siihen rautaputkin väliin. Mutta sitten Jormahan oli valmentilla, meni sitten oppilaaksi sinne ammattikouluun. Ja siellä oli ammattikoulun opettaja, se oli painonnostoharrastaja kanssa ja Vellamo Jukkahan oli siellä kanssa töissä ja sitten tehtiin ensimmäinen tanko heillä, se oli semmoinen lyhyt. Se on jo Artolla tuolla Alavuorollakin se tanko vielä tänä päivänä ja on se toinenkin tanko sitten, mikä oli niin kuin mitat täyttävä, mutta se oli voimanostotanko, se oli millin paksumpi mitä normaali. Ja sillä mä reenasin siellä jonenkaan niin koko ajan ja siinähän ei ollut tangon joustoa niin kuin sitten tänä päivänä. Mm. Eli se oli kuin rautakanki, mutta se siinäkin pikkusen annettiin tasoitusta kyllä, että ei pystynyt hyödyntämään sitä tangon elastista voimaa, mikä on äärimmäisen tärkeä asia. Ja oliko vielä niin, että harjoituspaikkakaan ei ollut ihan niin kuin semmoinen, että välttämättä ei aina pystynyt työntämään käsiä ihan suoraksi asti? Ei meillä kellarissa pystynytkään. Eli me saatiin nipin napi, mutta siellä on katossa tänä päivänä jäljet siellä kellarissa, että siellä joskus kevyemmällä raudalla, niin rautalevy humahti sinne betoniin vähän, mutta se, että se vähänkin pitempi ollut, niin ei pystynyt työntämään. Ja muistan, että sä oot näyttänyt semmoisenkin kuvan, missä sä oot ulkona reenannut saksiin rinnallevetoa talvella. Kyllä, se oli pakkaskeli, niin hanskat kädessä, ettei jäätynyt kädet siihen tankoon kiinni. Ja vedettiin saksia, oli pakkaskeli, niin ei jalka luistanut. Mä vedin saksiin rinnalle silloin. Mutta sä et ole kuitenkaan temmannut saksiin ikinä. Olen DNA:ssä, mutta en kisoissa. Mm. Mä oon 140 tempassut saksiin. Eli kyllä siinä sillä pärjäisi tänä päivänä Suomessa ihan hyvin. Kieltämättä. Ei. Mutta se, että saksissahan sai kovemman vedon ja sen takia mä sitten treenasin jopa saksiin, niin vähän se. Mutta se, että se oli vaan niin kuin hupia vähän. Mm. Ja yhdellä kädellä tempassu 100. Että ei niitäkään joka nurkalla tule vastaan. No ei, ja näin pienellä kädellä kuin mulla on, niin ei varmaan ole kovin montaa. Eli se on, mä ymmärrän sun kätäs, niin sillähän pystyisikin, kun se
ote pitää, mutta eihän tämmöinen käpälä niin kuin mulla on, niin pienen miehen käsi. Noi oli tommosia, niitä nyt ei varmaan niin kuin harjoitusohjelmassa lukenut, mutta että tämmöisiä voimankoitoksia. Joo, niitä voimankoitoksia tehtiin. Että olihan meillä tapparankin aikana tuossa, niin heitin joskus ärsykkein pojille siinä. Että pystyin silloin joku 60 tempaseen yhdellä kädellä. Ja mä ajattelin, että tehkää pojat tämmöistä vähän, niin saatte myöskin liikkuvuutta sinne, että tangolla vaan niin riittää. Se toi myöskin heille monipuolisuutta siinä, että voidaan näinkin mennä. Eikä ollenkaan huono asia pelaajille. Sulla on varmaan ollut aika lailla samanlaisia periaatteita sitten tuossa jääkiekko-fysiikkavalmennuksessa, mitä on sitten ollut painonnostajien kanssa. No kyllä, se kestävyys oli mulla se, että mä menin silloin Tapparaan, niin Rautakorven kanssa aloitettiin se, niin Jukalla oli silloin, että kestävyys on tärkein asia, että muista se. Mä totesin vaan siinä sitten itsekseni, että no ei olla kaukana toisistamme kyllä. Näin mä tämän ymmärtäisin, että kun väsyt, niin yleensä häviät. Ja mulla ei ollut tapana hävitä hirveästi sen takia. Että jos voimat loppuu, niin sille ei voi mitään. Mutta, ja niin kuin usein loppukin. Mutta se, että kestävyyden panostaminen oli mun koko sen Tapparan niin uran ajan, niin se numero yksi. Lihaskestävyys, monipuolinen lihaskunto, eli pystyt kamppailemaan joka asennossa ja sitten hiukan sinne isoa rautaa sekaan, että ei nyt ihan hiutalena pidetä. Kyllä. Tuosta jääkiekosta tuli mieleen, niin muistanko oikein, että Jalosen Jukan kanssakin olet Joo, Jukka oli Ilveksessä. Mä olin silloin viimeistä, hän tuli 90-luvun alkupuolella, tuli Ilvekseen ja Tuomisen Kallu sai mun sinne jotenkin puhuttua, että oli siinä sitten hänenkin kanssaan hetken aikaa. Jalostahan nyt tietysti olympiavoiton jälkeen ja miksei niin kuin ennen sitäkin, niin no pidetään on, aika lailla parhaana valmentajana Suomessa. On varmaan, siis ei varmaan tarvitse kyseenalaistaa kenenkään sitä, että hänhän, niin kuin sanotaan, seuravalmentajana ja tuommoinen jokapäiväisenä salilla, siis jäällä, siis seuravalmentajana, niin kehittyi hiljokseen koko ajan, mutta tämä maajoukkueen vetäminen, niin kyllähän on ihan omassa luokassaan. Eli niin kuin hän tuossa on korostanutkin sitä, että tiiminä tässä tehdään, ei tässä yksi mies mitään ratkaise. Millä mielellä kattelit tuota pelejä? No ihan, mä totesin siinä itsekseni, kun kattelin tätä Venäjän peliä, että Venäjä teki sen maaliin, niin sehän oli Säterille pikkusen yllätys, kun se oli ranne kuti. Jos hän olisi lämärillä vetänyt se naapuri siellä, niin se olisi varmaan torjunut sen. Mutta kun se tuli ranteessa äkkiä, niin siinä oli sen verran maskia. Näin mä sen tulkittin siinä, mutta kyllä mä itsekseni sanoin emännällekin, että taitaa olla niin, että me ollaan voittajia. Eli naapuri ei pysty murtamaan meidän puolustus- ja sitten hyökkäyssysteemiä, että meille jätkät ei tee virheitä, eikä tehdä. Millä mielellä muuten kattelit olympialaisia, siis ylipäätään Suomen urheilijoita ja no se, miltä se näytti? Sulla on kuitenkin omalta uralta olympialaisia takana ja valmentajana ja joku sen varmaan talviolympialaisiakin tullut katsottua. Niin. No joo, kaikki on tullut hakulista lähtien katsottua ja kuunneltua. Hiukanhan tämä surettaa sillä lailla tämä talviolympialaistenkin pikaluistelu on meiltä hävitetty. Ja mikä on niin kuin vahvat perinteet meillä. Ja on niin kuin käsittämätöntä, että tässä nyt pistetään vaikka rinnakkaan jääkiekko. Ja joka kylässä melkein rupeaa olemaan halli. Niin meillä ei ole saatu yhtä sisähallia pikaluistelijoille. Siellä voisi olla kurlingit samassa ja tämmöisiä. Ja sitten yleisölle kivaa. Ja tätä, sitten tämä, mikä tämä on, tämä sisähallipikaluistelu. Siis tämä, mitä ne vetää siellä
mä tullut ehkä tämän hirveästi seurattua, mutta se missä kiinalaisenkin pärjätkö ajanko, niin mikä se nyt on nimeltään, mä jaksan muistaa sitä. Mutta se, että siis on se niin kuin käsittämätöntä, että ei tähän maahan ole yhtä semmoista hallia saatu. Ja nyt Olympiakomitean puheenjohtaja puhuu sitten, että työryhmä asetetaan nyt tutkiin, että mitä tässä pitäisi ruveta tekemään. Saatana soittaisi mulle, niin mä sanoisin heti, että ei tarvitse. Kyllä täällä kentällä on kuule tietoa ihan tarpeen kyllä vanhoille jermuille, jotka on näitä mennyt koko ikänsä. Mm. Että luodaan edellytykset tehdä ja pikaluistelussa et voi pärjätä, jos ei sulla ole sisähallia. Nehän joutuu mennä ympäri maailmaa tuonne, niin kuin Poutalo ja kumppanit meni. Että. Ja sitten taitoluistelu on yksi. Siinä kaikki tämmöiset, niin fysiikan merkitys kaikissa lajeissa, niin kestävyyden merkitys, niin kakarana tehty kestävyys, niin sehän tässä tulee päällimmäisenä niin kuin koko ajan mieleen, kun seuraa tätä nykytilannetta. Että niin, kyllä sitä on vaikea tehdä semmoista peruskestävyyttä, että jos käy vain 2-3 kertaa viikossa reenaamassa ja se on sitten siinä, että kyllähän niin kuin semmoinen yleistouhuaminen, vapaa-ajalla leikki ja muu tämmöinen, niin varmaan olisi kiva, että siinäkin vähän hikoilisi ja hengästyisi. Kyllä, joo, ja kun tänä päivänä on mahdollisuuksia kyllä sitten tai niin kuin painonnostajillakin niin on tehdä monipuolisesti kaikkea muutakin. Ei se, että jos meikänään oli 8 tuntia joka päivä töissä ja kaverit maailmalla ne oli leirillä, 2 reeniä päivässä jopa 3 vetivät, niin meikäläinen pärjäs sillä yhdellä ja ne 2 lenkkiä siihen työmatkalla, niin pärjäs sillä kohtalaisesti. Niin, se oli kuitenkin se oli 20 vuotta sähkömiehenä ja sitten palomiehenä sitten lopun aikaa. Ja olin mä 5 vuotta sitten pyrinyt yleisurun toiminnanjohtajana siellä. Ja oliko niin, että muuten silloin kun vielä mennään siihen vuoteen 62, niin edustiko kisatovereita siinä? Joo, mä olin kisaveikot. Tai kisaveikot. Kisaveikot, joo. Eli pyrinnön painon, ei vaan pyrintöön edustin Rönnillä silloin. Siis seurajaosto perustettiin ja nythän meillä on 60-vuotisjuhlakisa. Se perustettiin silloin kesäkuussa 2 viikkoa ennen Rönnin kisoja. Joo. Ja silloin kun alettiin reenaan Frenkelillä? Joo, Frenkelillä oli jo aikaisemmin. Se Frenkeli, Mäkisen Eikka teki sinne ihan huippusalin. Se oli varmaan yksi maailman parhaita punttisaleja. Eli se oli todella ensimmäinen kunnon painonostosali. Monta nostopaikkaa ja apuliikepaikat. Ja naisten kerros oli yläkerrassa ja siellä kävi heittäjiä aika paljon. Ja muun muassa Olga Fikatova, kiekoheiton olympiavoittaja. Ja Olga Konoli. Hänen moukariheittäjä oli hänen miehensä, niin nehän oli Tampereella. Molemmat kävi siellä reenaamassa. Naisten kerran oli yläkerrassa ja suikut siellä ja jätkät oli alhaalla. Se oli huippusali kyllä. Joo, siellä tuli ahdettua aika paljon ja iso porukka. Jos tulisi mieleen, tai nyt jos tätä sattuisi joku semmoinen nuoremman polven valmentaja kuuntelee tätä juttelua, niin minkälaisia neuvoja tai ohjeita tulisi niin kuin mieleen tämmöiselle nuorelle valmentajalle, joka nyt vaikka niin painonnostoa esimerkiksi valmentaa? No se tietysti monipuolinen perusta siihen, että siellä pitäisi olla vähän pallopeliä ja kakaroilla ja tosiaan niin, ja sitten kestävyyttä ja niin edelleen, ja sitten tosiaan ne tekniikat pitää oppia. Se on se numero yksi.
puhutaan, mitä puhutaan voimista ja niin edelleen, mutta et sä mukulana voi voimia hirveästi lähteä tekemään, koska kyllä se räjähtävyys ja nopeus, rytmi, niin se on oltava se numero yksi. Sitten kun siirrytään aikuisten kamppailuun, niin sitten totta kai se voima rupeaa siellä sitten olemaan se määräävä tekijä, kun osataan homman. Ja onkin. Tänä päivänä tuolla on levinnyt paljon sitten semmoisiakin, on näitä mittareita, että katsotaan kuinka nopeita se tanko menee ylös. Ja sitten esimerkiksi meidät Pirkkahalliin, niin ei ne muuta teekään siellä tänä päivänä. 35 kiloa rautaa ja oli sekunnin sadasosa nyt nopeampi kuin edellinen. Riittääkö edes sadasosa? Täytyisikö olla vielä tuhannesosa? No, veikkaasin, että saattoi olla jopa niin. Että kyllä mä niin kuin itsekseni siinä mietin, että on tämä jumalauta menossa ihan päin helvettiä. Onko tämmöinen perustekeminen unohtunut? Niin ja sitten... Vai keskitytäänkö niin kuin liian pieniin? No jos sä aiot työntää kuulaa tai oot ottelija vaikka, jos on erittäin monipuolista ponnistamista ja tekemistä, niin kyllähän siihen pitää välillä vähän käyttää rautaakin. Ja tehdä se niin kuin Karoliina teki 150 ylöstyöntöä. Eikä hän ollut minkäänlainen hidas eikä tunkki. Todella niin kuin räjähtävä. Ja kuulatulos parani koko ajan. Mutta kun täällä katsotaan sekunnin tuhannososia, että 35 kiloa rautaa, niin mitä sillä on merkitystä? Tyhjää heittelee tuossa. Joo. Kyllä. En niin kuin ihan ymmärrä, mutta voi olla, että on pudonnut kärrystä lopullisesti. No mitäs sitten jos on niin kuin semmoisia nuoria urheilijoita, joilla on niin kuin motivaatio tähdätä sinne maailman huipulle. Ja sä oot kuitenkin siellä maailman huipulla ollut monta vuotta. Jo niin kuin voidaan puhua niin kuin pitkälti toista vuosikymmentä olit maailman huipulla. 15 vuotta, joo. Niin, minkälaisia neuvoja tai ajatuksia nuorille urheilijoille? No ei, sulla se päämäärätietoisuus siinä on se tärkein asia, että kun sä oot tähän rekeen hypännyt, niin pidä huoli siitä, että se reki kestää tämän loppuun. Mullahan ei ollut esimerkiksi vammoja mitään muuta kuin tämä olkapää murtu. Ja sitten selkä renkas tietysti koko ajan, mutta sehän tuli kakarana jo. Mutta ei mulla ollut mitään lihasperäisiä vammoja. Ei mulla ollut revähdyksiä semmoisia. Ei ikinä mitään. Ja kysymys on painonnostosta. Mikä on suht koht raakaa hommaa, kun sitä oikein tehdään niin kuin miehet tekee ja naisetkin. Niin ei milloin mulla ollut minkäänlaisia yrvähdyksiä. Ja se johtui siitä, että tehtiin monipuolisesti. Eli esimerkiksi tässähän on suuri virhe meillä sekin, että kun mennään harjoituksiin. Niin eikö sullakin ole sillä, että kun sä pakkaat, katot sen reppus, että siellä on kengät, vyö, rikot, rannesiteet ynnä muut. Joo. Sä rupeat valmistamaan sitä elimistöä siihen suoraan, ja hiukan adrenaliinit nousee, sulla on tavoite, että mitä sä tänään teet siellä. Adrenaliinit nousee, vähän hormonita se nousee pikkusen sieltä. Niin sä menet salille ja alat tekemään painonnostoveryttelyä tangolla, levyjumpat, ja sitten ei muuta kuin rautaan kiinni. Joo. Niin tänä päivänä meet Pirkkahallille. On voimaharjoitus heittäjällä esimerkiksi. Niin puoli tuntia venytellään. Eli puretaan se saatana koko se adrenaliinisysteemi ja hormonitaso. Puretaan se, mennään sinne kellariin takaisin saatana, missä on illalla pitäisi olla. Reenin jälkeen. Niin miten sä voit... Enkä mä ihmettele yhtään, että esimerkiksi jollakin takareidet napsahtelee ja helvetinmoiset venyttelyt on ennen punttireeniä. Taikka jotain, mitä liian tekemään. Niin, ei, tämä on niin kuin järkyttävää. Kun voisivat tulla esimerkiksi kysyä, että Jaska, sinulla ei ole ikinä paikat rengannut mitään, teet tuommoista lajia. Selvitäs, mistä on kysymys. No, jätänkö sanomatta tai en, mutta Haralan Lotta. Valmentsin sitä useampaankin kertaan. Ja kun tehtiin hommia, niin ikinä ollut mitään ongelmia paikkojen kanssa.
Mutta sitten kun hän häipyi ja meni jossakin muualla tekee näitä hommia, niin takareidet napsuu ja ties mitä. Yksi kesä taista se jäädä väliin, ettei tehnyt mitään. Ja siellä oli viisautta helvetisti, että joo. Niin, ja se taitaa olla tossakin aika lailla sitäkin, että sä, sullakin se kokemus ja viisaus, niin että sä oot sieltä niin tietysti kirjoistakin lukenut, mutta käytännön kauttahan se on tullut. Kyllä että... siinä kirjojaa, mutta ei se mitään ratkaise. Kyllä mulla niin. kaikki ne asiat. Ja... Mutta että on se varmaan helpompi ottaa sitä kirjan tietoa niin kuin käyttöön, kun tietää, että mistä siinä puhutaan. Nimenomaan. Käytännön kautta. Nimenomaan. Kyllä se tärkeä asia on, että sä... Eli sanotaanko näin, että jos ihan karkeasti ottaen voi sanoa, että kyllä mulla on tommoinen kohtalaisen hyvä fyssari ja hierojan taidot ja ajatusmaailma on. Mm. Eli ne on kehittynyt tässä matkan varrella. Mm. No. Eli näin, mutta se, että niin kuin sanoin, niin tänä päivänähän meille puuttuu niin kuin vielä sekin asia tässä, esimerkiksi puhutaan lajien välistä yhteistyötä, ei sitäkään ole meillä. Helvetin mustasukkaisena katsellaan, että kun Kalervi valmentaa jotain kiekoheittäjän pulttia tuossa. Taikka sinä olet tehnyt. Ollaan saatana mustasukkaisia, että mitä toi tänne tunkia. Ja se urheilija on itse pyytänyt. No siinäkin. Sallankin kohdalla tilanne se, että mä en tehnyt niitä pulttiohjelmia, vaan omat valmentajat. Ja sehän siinä oli se, mitä mä olisin muuttanut aika radikaalistikin. Mutta ne on mennyt ja ollut, ei se. Niistä kannata enempää sen kummemmin puhua, että toivotaan, että metriä tulee. Mm. Niin ja kyllähän tuommoisia, siis ylipäätään jos puhutaan niin kuin muiden lajien, fysiikan valmentamisesta ja että kuinka niin kuin monet painonnostovalmentajat ja painonnostossa mukana olleet on niin kuin siellä ollut mukana, niin kyllähän siinä vähän tietysti semmoinenkin tulee välillä mieleen, että ei sinne oikein hirveästi itteensä viitti mennä monesti tuputtaankaan, että monilla on se ajatus vähän, että jos ne osaa jo kaiken, niin sinne on vaikea mennä mitään uutta viemään. Niin on joo. Joo, kyllähän siinä tämmöistä on, että on tietysti poikkeuksiakin, mutta joo, että monesti se tuntuu mutta, vähän täältä. Onhan tässä niin kuin tyyppi esimerkki munkin kohdalla se, että Matias Strandvalli reenasi tuolla hiihtäjä siis. Meidän huippuprinteri. Hiihtäisi reenat poltteilla itse näet, niin varmaan 2-3 vuotta on siellä kävi. Joo. Ja katselin siinä sitä meidän touhua ja ilmeisesti pääsi katsoa muutaman kerran Tapparinkin touhuja siinä. Ja sitten tuli mulle sanoa, että voitaisiko tässä tehdä jotain yhteistyötä. Mä että kyllä voidaan tehdä se mitään ongelmaa. Joo, ja alettiin tekemään. Ja siinä oli semmoinen systeemi Matiaksen kanssa, että mä aika paljon sitten pääsin tutkimaan norjalaisten kesäharjoittelua. Ja niitä samoja reittejä sitten lähdettiin toteuttaa ja tekemään ja aika monipuolisesti ja hyvää. Mutta hänen perustansahan oli siinä se, mikä pidin niin kuin äärimmäisen tärkeänä. Että hän lähti aamulla käymään polkupyörällä Valkeakoskella ja sitten kävi pikkusen haukkaamassa ja taisi vetää päikkärikkeä ja tuli salille ja vedettiin 2 tunnin puntit ja fysiikkaharjoitukset. Ja sehän oli tosi monipuolista, mitä teitte. Oli todella monipuolista. Siellä oli kaikkea, mitä kädestä varpaaseen sillä välillä voi tehdä. Pikkusen latvaankin mentiin sitten. Meillähän oli jopa sitten kuntopiirejä, missä mitattiin maitohappoja ja arvioitiin väestäkin tilannetta. Mutta siinähän oli se etu hänen kohdalla, että se oli se polkupyöräreissu Valkeakoskelle, niin harva se päivä. Eli ei tullut väsymystä. Sitten tuosta sanoit, että latvaankin mentiin, niin siitä tuli mieleen, että minkä verran suomalaisessa painonnostossa käytettiin tästä psyykkistä valmennusta? No meillä oli silloin Kuortaneen leirin aikana 88. Silloin meillä kävi
psykologi ja me tehtiin ihan oma systeemi siihen puntinnostajille. Se lähti verryttelystä ja sen ennen verryttelyä tapahtumista, sitä, mitä tässä nyt selvitin sitä, että kun sä pakkaat kassia, niin sehän rupeat jo niin kuin valmistautumaan. Ja sitten asioiden kertaaminen ja vahvistaminen. Ja esimerkiksi kun menin Manilaan, niin käytin itse samaa asiaa, että tsekkasin kaikki välilaskut, mitä teen. Ja kun tuun Manilaan, siellä on helvetin monen helle, mitä teen ja mitä en tee ja niin edelleen. Suunnitelmallisuus niin, oli... Ainoa, mikä tuli Manilassa sitten virhe, niin meitä oli punnitushuoneeseen siellä hotellilla niin jono. Ja mä olin jonon viimeisenä. Ja menin vaakalla ja katsoin, että tämä on hyvältä näyttää. Menin kilpailupaikalle niin puoli tuntia, puoli kiloa yli. Joo, joku oli runkannusta ja siellä oli Gripaldi, jenkki ja sitten muistaakseni Petenburi, Ruotsi, ne oli siinä jonossa kanssa. Niin joku oli ennen sitä niin säätänyt vaakaa. Ihan mulkku oli, oli kato... Näpelöinyt tarkistusvaakaa. Niin, joo, ja kaikki juostiin siellä, juostiin ja Petenburikin meni ihan rätiksi ja samat oli Gripaldi. Jouduttiin juoksia siellä käytävillä. Mutta siinäkin tuli pelastuksessa mun kuntoni. Et viimeinen työntö sitten, milloin olisi M-pronssia tullut, niin siinä oli rinnalla jo 200, mutta sitten hiukan rupesi niin kun, olemaan niin kun eväät syöty ja ylöstyöntö jäi pikkusen eteen. Mutta se, että kun puhun psykologiasta, niin se oli se virhe, mitä en tarkistanut vaakaa. Eli se, koko se prosessihan pitäisi niin kun, tuommoiseen lähdet, niin valmistella. Joo, ei tule yllätyksiä. Niin, kaikki periaatteessa meni muuten nappiin. Sekin se esimerkiksi verryttelyssä siinä, niin Itä-Saksan Petsoltti Peteri, joka ja tuli kolmanneksi ja sitten, jolle hävisin sen niin kuin vaakalla sen, niin mä olin vähän painavampi. Niin mä menin heidän kanssa samalle tangolle verryttelee ja hänen valmentajansa vaihtoi levyt ja näin. Ja mä pääsin niin kuin helpolla siinä, ei tarvinnut itse muuta, kun olisin juoksun tehnyt siellä, niin mulla oli niin kuin näin. Siinä tein yhden virheen myöskin sitten sen, että menin istuun penkille työnnön jälkeen ensimmäisten verryttelytunnin ja huokasin. Näin. Hänen valmentajansa katsoi mua ja rupesi hymyilemaan, että hetkinen poika, sä oot väsynyt. Ja sitä ei olisi pitänyt näyttää. Saatana. Joo. Älä näytä heikkouksia, että jos niitä on. Se oli... Meillähän oli hyvä Petsotin kanssa, niin hyvä välit muutenkin sillä lailla, että otin niin kuin kavereita sillä lailla. Samaten se valmentaja oli monen vuoden tuttu ja monta kisaa otettu yhteen. Ne oli hienoja hetkiä kyllä sillä lailla, että turpaan tuli. Niin, kyllä varmaan tuommoinen Manilan reissukin, niin että oli se tulos mikä tahansa, niin kyllä tuommoinen Manilan kisareissu jää äkkiä mieleen. No kyllä, että se sitten... Ei varmaan niinä aikoina Manilassa käyty ihan niin kuin... No ei, ja sitten kyllähän tämä historia niin kuin... Okei, siitä Manilasta vielä tullaan sekin, että se verryttelyhalli, missä reenattiin, ei ollut ilmastointia. Siellä oli ropellit katossa ja saatanan kuuma. Riikerttikin oli siellä simmarit jalassa ja puristeli päätään. Ei oikein hyvältä tunnu. Joo, ja mutta se, että tuo, mitä sinä nyt kysyit tätä näitä Manila ja ynnä muuta, niin ainahan ne on elämyksiä ja sitten voidaan sitä historiaa ihan alkuajolta niin ottaa, niin mehän oltiin sodan jälkeinen sukupolvi, Kallet ja Linusimmanit ja Jone ja eihän me mistään maailmassa mitään tiedetty. Ja ulkomaille lähdettiin sinne ja
Ja olette elänyt kuitenkin niin kuin pula-aikaa. Nimenomaan, niin. Joo. Että siis, oli kahvi, oli korvike. Kaikki oli joo, ja sillä tavalla, että sitten pikkusen siellä kun tuli se, että hetkinen. Ja sitten tässä täytyy aina muistaa se, että kun mentiin Venäjälle, Neuvostoliittoon tai Puolaan, ja jopa DDR, niin mehän oltiin Euroopan omistajia siellä, kun dollarilla sai 1000 ruplaa. tai slotia. Meillähän oli rahaa ihan tolkuttomasti. Sitähän sitten hiukan mentiin siinä, että kisojen jälkeenkin oli pikkusen raarakkaat liikunnut siellä. Eli ei niissä, ei siinä. Että, ja, mutta se, että täytyy sanoa kyllä, että en tiedä monesti mitä olisi tapahtunut, se Mäkisen Eikka oli ollut siellä, että vähän heippoja, otetaan vähän rauhallisen kisojen jälkeen. Kyllä se aika eläväisiä jätkiä oli. Tuntuu olevan, että tota, semmoinen joku pieni yhteys siinä, että kuinka hyvä painonnostaja oot ja paljonko löytyy virtaa sen lavan ulkopuolellakin. Joo, siitä saisi kirjan kirjoittaa helpostikin, mutta ei tota, kaikkihan ei voisi kirjoittaa. Ja hyvä niin. Joo, näin on. Mutta tota, ehkä tämä tällä kertaa. No joo, olihan tässä nyt ihan riittävästi varmaan tarinaa. Suht kohta meni paikalleenkin varmaan, ettei nyt paskaa tullut jauhetta. Eiköhän. Kiitos paljon. Kiitos.